Moi ja tervetuloa Iiran ja Eevin sekoiluun part 2. Mulla on nyt uimassa. Eevi nyt hyppää, kun se Eevi hyppää nyt tää kaulassa. Niin ei kun kädestä. Mä otan snorkkelit. Mä nyt hyppään. Mä hyppään yhtä nyt. Nyt sukellan veden alla. Katsokaa. Uudestaan. Moi, me ollaan Eevin kanssa nyt herätty. Joo. Ja katsotaan Markkua. Ja Eevi on tuolla. Se syö maissipaloa. Mun karkkimaku on tommonen. Ja Eevin on. Näytä se. Anna se. Kun mä en saa. Se ei tuu pitemmäksi. Mun karkit on tommosia. Joo. Ei näy. Mennään varmaan tänään. Niin. Siis tuolla paistaa aurinko. Joo. Joo, me varmaan mennään tänään uimaan. Niin, on se kyllä hienoa, että me ollaan näin pitkälle päästy. Ja kiitos siitä, kuuluu. Ja me varmaan tehdään taas jotain videota siellä. Me voidaan tehdä. Missä kuvat? Häh? Missä kuvat? No YouTube. Seuraavankin video. Niin, me ollaan varmaan jotain 2 tuntia taas uimassa. Eikö niin, Eevi? Kyllä nyt on niinku yöpukku kohdilla. Hyvää yötä. Nyt vaan äkkiä untemaille. Nimittäin mä tarviin unta. Öitä. Mitä mukaan? Etkö nähnyt? Okei, Eevi on tossa. Katsotaan mikä se oli? K-poppia. Joo. Ja me leikittiin meidän koiran kanssa semmoista hauskaa leikkiä. Me mennään kohta uloskin leikkimään sitä. Eli kun se tulee sisällä, mennään peiton alle, otetaan sinne naamut ja katsotaan yrittääkö se päästä sinne. Mennään samaan peitalle. Joo. On päällä. Me mennään uimaan varmaan tänään. Tänne mennään. Joo. Me siis mennään kohta leikkimään. Evi voi selittää minkälaista leikkiä. No mä kerron miten me leikitään sisällä. Eka. Niin kuin silleen, että me mennään tämän peiton alle. Koska velmu meni ulos. Niin. Ja sitten me otetaan molemmat niin kuin yhdet nappulat käteen. 2. No niin. Sitten mennään peiton alle ja katsotaan yrittääkö se päästä sinne peiton alle, kun meillä on ne nappulat kädessä. Ja me näyttää sitä. Niin. Ja sitten me ulkona leikitään semmoista, että molemmilla on nappulat, sanotaan, että Velmu istuu. Sitten me lähdetään juoksemaan eri suuntiin, niin katsotaan kummalta se haluaa nappulat. Karkki. Ja me näytetään mitä meillä on. Mä oon varmaan näyttänyt 1000 kertaa. Meillä on ringlensejä. Meillä on suklaata. Karkkia. Ja tää on mun outfit. Ja sitten meillä on oshi. Joo. Nyt me silleen suunnitellaan, otetaanko me 2 peittoa, mutta kummalle me mennään, koska tää on aika pienempi, niin pitäisikö tonne. Mut sit on aika... Kummalle sohvalle mennään sitten piilovelma. Tähän luulee. Okei. Mut sit noi karkit pitää vaan ottaa eestä. Mitä se tuu vielä? Mä haluan... Siis meillä on näköjään eri osia, että me otettiin vahingossa eri. Niin. Ja mä otan nyt vähän sipsiä, koska mä en oo sen pitkään aikaa. Joo. Joo, toi on ilottaa aika random. Hyvä. Niin. Bob. Mä annan nuolle nää. Sama.
on mun toisiksi lemppari. Oshi! Entäpä se, kun me eilen oltiin sun äitille sitä Oshi! Se keltainen on mun lemppari. Siis kerran kun mä yritettiin tähän mun ystävälle esitystä, siitä ei tullut kauheasti mitään. Silloin katsotaan sitä länti. Ei. Länti, ei. Kato kun minä näytän. Niin. Eikö mä haluan juosta loppuun? Eikö mä haluan tehdä vedellä? Kokeilla. Mä haluan kokeilla, Evi. Meillä on taas video päällä. Arvasin oikein. Demonityttö ja metsästä. Et voi tehdä mitään. Hei. Et ole heidän arvoillaan. Little Soda Bob, Baller Soda Bob, Me Glow. vähän meikattiin. Ja Joo. laitettiin vähän uulipuna aika paljonkin. Sun omasta häpeästä. Baller soda Bob, Glow. Ribbit rap, ribbit rap. Baller soda Bob. Siis mä värjäsin mun ihana. Ja mä värisin mun hiukset. Ja mun Mäkin jalat. värjäsin. Ja mun ihon. Tähän. Mä otin tästä sillä ihan pinkki. Oho. Mä otin tätä aika pinkki. Mä Rap. Oh, wap, pap, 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 pap. Oi, rap. Rap, pap, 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 pap. Baller Soda Bob. Ja eikä hakea nappuloja. Siis kattokaa, tässä on siivinka. Ei voi toi joku. Ja sitten mä nähdään seuraavassa videossa. Moi!